Nyt valmistamme pöntölle kannen. Tarkoitan istuinosan. Sen aikaansaamiseksi tarvitsemme 2 lautaa, jonka halkaisemme keskeltä ja muotoilemme sen reiän ympärille. Tämän ansiosta on pöntöllä mukava istua. Tarvitsemme vain vasaran ja 4 naulaa. Naula. Jos haluat vielä maksimoida istuinosan paremmuuden, hanki siihen vielä joitakin pehmeitä muoveja kautta tyynyjä. Tämä malli on Excalibur 5000, jonka voi siirtää paikasta toiseen haluamansa mukaan. Nyt Kesku näyttää meille, miten vessa on helppo siirtää. Näin se lähtee kevyesti liikkeelle. Oh mamma, se tekee tykätyrää.